Tervetuloa kaikille katsojille DocPointiin, Suomen ainoalle dokumenttielokuvafestivaalille. Mun nimi on Pyry Valtari ja nyt käsittelyssä meillä on elokuva Hockey Dreams. Elokuva on DocPointissa ehdolla kotimaisessa kilpasarjassa, jossa palkitaan vuoden paras kotimainen dokumenttielokuva. Vieraana täällä on elokuvan ohjaajat Janne Niskala ja Oskari Pastila. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Joo, ihan ensimmäiseksi kiitos tästä kiinnostavasta elokuvasta ja kiva, että järjestetään aika keskustelulle. Toi aihe on suomalaiselle dokumentille aika poikkeuksellinen, korealaisjoukkojen valmentaminen olympialaisille. Kerrotteko vähän ihan taustoista, että mistä tämä niinku lähti? No, se lähti siis siitä, että korealainen suuryritys osti Suomesta joukkueen Kiekko-Vantaan. Ja niin se ajatus oli heillä, että kehittää omia pelaajia, koska sitä ennen ne oli yrittänyt saada niitä pelaajia joukkueisiin muuten vaan ujutettua, mutta sitten Mestiksessä ei oltu niin innossa asiasta, niin sitten päätti niin kuin kertaheiltä ostaa koko joukkue, että saa sen tavallaan kontrolliinsa. Sitten tavallaan tästä niin kuin tämä tuli meitä tietoa ja sitten lähdettiin sitä seuraamaan sitä prosessia sitten. Joo, Oskari oli tavallaan niin kuin ehkä tuossa aiheessa silleen paremmin sisällä, että mulla oli itsellä samaan aikaan ekat korealaisprojektit menossa, niin sitten me tavattiin itse asiassa yhdessä DocPointissa ja Oskari pitsasi tämän idean, että tämmöinen tilanne on tapahtumassa ja siitä aika nopeasti sitten alettiin kuvaamaan, että 2013 käynnistyi kamera eka kerran. No mä katsoin, että siinä niin kuin 2014 MM-kisoista oli jo kuvaa, että tämä tekoprosessi taisi olla varsin pitkä tässä. Joo, kyllähän siinä tovi vierähti, että se aika monta vuotta kierrettiin tosiaan ympäriinsä näissä niin kuin eri tasojen MM-turnauksissa, kun Koreahan pelasi tuossa niin kolmosarjassa ja kakkoserässä ja nousi sitten sieltä ennen. Käytiin tavallaan ympäri, niin Itä-Euroopassa niitä lähinnä oli, mutta kyllähän siinä useampi vuosi vierähti, ja sitten tietysti ne olympialaiset oli sitten Koreassa. Laskettiin vissiin parhailla, että olisiko ollut joku 17 eri maata, missä tätä on kuvattu tätä projektia, ja varmaan jo 200-300 välillä oli niitä kuvauspäiviä ja materiaalia. Materiaali oli ensimmäisen kerran digitoitu, niin meiltä leikkaa kysyi, että pojat arvatkaa paljonko tätä kuvattu, ja mutta no, en mä tiedä, että varmaan joku pari 300 tuntia. Ei, 700 tuntia. Oho. Tässä dokumentissa tuntuu aika luonnolliselta se niin kuin draaman kaari, mutta miten kun sitä materiaalia oli noin paljon, niin pitikö sitä niin kuin pakottaa siihen muotoon vai kuinka niin kuin luonnollisesti toi syntyy tuohon muotoon? Kyllähän se loppujen lopuksi, niin jos sitä niin draamapuolta ajattelee, niin suht luonnollisesti meni, että siinä niin ekaksi siinä oltiin pohjalla, että kun toihan on niin yhdessä mielessä sellainen altavastaajatarina, niin sitten sieltä tavallaan lähdetään niin suosta nousemaan, niin siinä mielessä se kaari tuli siinä sitten oikeastaan sitä mukaan, kun asiat tapahtuivat, mutta sitten totta kai sitten siellä näitä kaikkia sivujuonteita ja eri hahmoihin liittyviä juttuja ja sitten tietysti se taustakuvio, niin ne tietenkin niitä pitää nyt tietysti enemmänkin miettiä, että miten se rakenne menee, mutta kyllä se ei sitä niin sillä hirveästi pakottaa tarvinnut. Joo, että itse asiassa elokuva varmaan olisi kestänyt vielä niin pituuden puolesta lisäkestoakin, että tavallaan siinä on niin paljon niitä käänteitä ja tapahtumia, että muistan kun katsottiin tuommoinen ensimmäinen niin kuin, se vajaa 10-tuntinen semmoinen pidempi pläjäys, niin se oli silleen positiivinen yllätys. Se tuntui niin kuin mielenkiintoiselta koko se 10-tuntinen, että siinä on niin paljon niitä erilaisia niin kuin, just mielenkiintoisia tapahtumia, hahmoja ja muita. Että meillä oli niin kuin siinä mielessä helppo tavallaan sitten tehdä sitä mielenkiintoinen ja nopea tempone, että sitä oli sitä matskua tosiaan niin paljon. Kyllä, ja siinä on aika dramaattisia hetkiä moni tallentunut, että varmaan kamerat on ollut aika paljon päällä.
on aika hurjiakin luonehdintoja esittää toisistaankin nämä jotkut elokuvahenkilöt. Ja mä jäin miettimään katsoessa aika paljon tätä, niin kuin, että miten tämä korealaisyhteistyö sujuu. Tässähän piirtyy niin kuin aika rajukin kuva korealaisesta yhteiskunnasta toisaalta ja sitten joistakin näistä henkilöistä, niin sanoisiko, että he ei aina näyttäynyt ihan niin kuin myönteisimmässä mahdollisessa valossa. Yritettiinkö teihin jollain tavalla vaikuttaa tai tähän niin kuin dokumenttiin, että mitä siitä tulee, kun tämä on näinkin niin kuin raaka ja rehellinen kuva paikoina? No ei kyllä, että ei ollut sillä tavalla mitään tuollaista, minkälaisia vaikuttamisyrityksiä, mutta ei me tavallaan, niin kuin, ei ollut kyllä, että kyllä me aika on tehty niin kuin se omasta näkökulmasta, että sehän on toki niin kuin mainitsitkin, tai Koreassahan nyt ei ole totuttu välttämättä tästä, että tässä yhteiskuntaa samalla lailla kritisoidaan kuin vaikka länsimaissa, että vaikka se onkin tietenkin kehittynyt tuossa jo viime vuosikymmeninä, mutta kuitenkin se paikallinen tekeminen siellä on toki niin kuin vähemmän kriittistä, mitä tulee, niin se on tavallaan mielenkiintoista nähdä, että miten toi otetaan Korea päässä vastaan, toki sitten niin kuin katsojen toimesta, mutta ei niin kuin kukaan niin kuin tuossa noista niin henkilöhommoista ei ollut kyllä mitään ongelmia minkä asian suhteen, että se on mennyt ihan sujuvasti. Niin meillä oli myöskin tämä pitkä jakso, että tavallaan meihän totuttiin sitten jo, että me oltiin vain yksinkertaisesti, me oltiin osa sitä koko joukkuetta, että sille, että me tehtiin sitä niin pitkään, että tavallaan sitten ehkä se niin kuin, myös näkyy sitä materiaalista, että meitä ei enää ehkä edes muistettu, että me ollaan siellä, että me oltiin vaan niin kuin, me oltiin aina läsnä, niin ehkä se näkyy silleen positiivisella tavalla tuossa elokuvassa, että ei tavallaan sensuroja ja mietitä, että nyt nuo kuvaa, kun me tosiaan kuvattiin koko ajan ja monta vuotta. Onko tämä tulossa Koreassa levitykseen? Joo, kyllä, tämä on tarkoitus sielläkin julkaista. Mielenkiintoista. Aiheen puolesta. Mutta mielenkiintoista on toki nähdä, että mikä se vastaanotto on. Mites tässä on myös mielenkiintoinen tämä Suomi-yhteys, sehän jäi sitten toi niinku valmennuksellisella tasolla aika lyhyeksi katkelmaksi, siinä oli Kummola ja Tamminen lyhyesti sivuttiin, niin olisiko siitä irronnut vielä enemmän materiaalia vai halusitteko te niinku käsitellä sen nopeasti, kun se ei sitten jäänyt sen pidempiaikaiseksi se valmennusyhteistyö? Sitä itse asiassa on kuvattu ja siitä on ihan mielenkiintoinen tämmöinen oma sivujuonne juttu nyt leikkauspöydälläkin, että ei pitkän dokumentin muotoa se ei saa, mutta varmaan siinä on kanssa aika mielenkiintoista tavaraa tavallaan siitä, että miten niin kuin suomalainen kiekkovaikuttaminen kulisseissa toimii, että siitä tulee tämmöinen oma standalone juttu. Vähän myös spin-off. Ja se on tosiaan tavallaan niin kerronnallisesti istunut siihen kokonaistarinaan, että kun siinä päähenkilö tuli paljon myöhemmin kuin mitä nämä asiat tapahtuu tavallaan, niin että kyllähän me mietittiin, että olisiko se ollut isommassa roolissa tossakin, mutta niin sitten päädyttiin tämmöiseen ratkaisuun, että se on käsitelty vähän nopeammin siinä pääleffassa. Joo, kyllähän siitä oli semmoisia leikkausversioita, missä se niin kuin oli suuremmassa roolissa, mutta tosiaan niin kuin Oskari sanoi, niin se tavallaan niin kuin vähän rikkoi sen niin kuin tarinan kerronnallisen rytmin siitä, niin sitten se oli vaan niin kuin pakko jättää se isompi kokonaisuus pois siitä. Onko teillä muita töitä vireillä nyt vai onko tämä ihan juurikin työn alla tämä Suomi-osuus? No onhan tässä kaikenlaisia projekteja vähän niin kuin eri vaiheissa ja videoita yrittää aina viedä eri lailla eteenpäin, mutta toi on toki työn alla myös toi, että on pyrkimys niin kuin julkaista sekin suhteellisen pian tuossa, niin kuin miksi me nyt sitä kutsutaan Suomi Spesiaali nimellä, se on mennyt tässä vähän niin kuin, mutta ei ole vielä niin kuin päätetty, että millä nimellä se sitten ulos tulee, mutta, vai mitä, onko tullut ihan ideoita?
Ei ole vielä. Kyllä se sama Suomi-spesiaali on projektinimenä vielä editissä, että ei ole tullut sellaista kuningasideaa sitten. Mutta joo, niin onhan nämä semmoisia nämä projektit ja prosessit, että eihän nämä niin kuin yleensä onnistu niin, että on vain yksi juttu työ alla. Tätäkin tosiaan tätä elokuvaa tehty vuodesta 2013 asti, niin kyllähän sen varmaan jokainen tajuaa, että sitä niin kuin ei pelkästään sitä voi tehdä siinä. Että näitä elokuvia tehdään silleen niin kuin rinnakkain limittäin eri tuotantovaiheessa on aina eri projekteja. Kuinka paljon te yhteensä, jos miettii vaikka sitä kuvaamista Koreassa, missä nyt valtaosa varmaan oli tuosta materiaalista, kuinka paljon te yhteensä vietitte sitten siellä aikaa ihan paikan päällä ja joukkueen kanssa? Me oltiin siis, tässä kun tuli laskettu jossain 10 reissua, taidettiin tehdä yhteensä Korea, ja niistä tuli yhteensä 4 kuukautta siellä paikan päällä. Et ne oli semmoisia niin kuin viikon-kuukauden rykäsyjä. Se yksi olympialaisten aikaa tuli oltu pidempi sivu, mutta muuten ne oli niin kuin 2 viikkoa yleensä aika yleinen. Mutta sitten sen lisäksi oli sitten tosiaan niitä Korean ulkopuolella, niin niitä kuvattiin Pohjois-Amerikassa ja Suomessa, ja sitten oli niin kuin Ukraina, Unkari, Viro, Liettua. Alankomaat. Japani, ja Japani ja Venäjä tietysti kanssa oli. Kyllä niitä silleen riitti, mutta 4 kuukautta oltiin siis Koreassa, niin kuin mun laskujen mukaan. Ja eikö Yhdysvalloissa oli jonkun verran vai Kanadassa kuvattu tätä Jim Paikin perhettä? Mites, onko hän nähnyt jo dokumentin ja minkälaista hänen kanssaan oli noin niin kuin ylipäänsä työskennellä? Hänhän oli siinä melkein koko ajan kuvassa. Jim ei ole vielä tosiaan nähnyt leffaa, mutta hänhän on hahmona niin kuin todella miellyttävä ja mukava, että hänen kanssaan oli niin kuin erittäin lepposa niin kuin viettää aikaa. Että tietysti mitä lähemmäs niin kuin olympialaisia mentiin, niin sitä ehkä niin kuin tavallaan sulkeutuneemmaksi ja keskittyneemmäksi hän tuli, että se oli se paine oli ihan valtava, mikä hän koki niin kuin siinä roolissa. Että sen lisäksi, että hän oli miesten joukkueen päävalmentaja, niin sitten kaikki ne, mitä tapahtui naisten joukkueen ympärillä, yhdistyminen Pohjois-Korean joukkueen kanssa ja koko Korean jääkiekon kehittämisen vastuu ja koko oikeastaan Korean jääkiekon tulevaisuus, mikä on niin kuin hänen unelma ollut, mutta tavallaan siitä, kun tuli hänen vastuu myös, niin se jotenkin niin kuin aisti, että hän kantaa sitä niin kuin koko ristiä selässään. Niin, eikö hän valmentaa edelleen Korean kiekkojoukkuetta ja onko heidän joukkueessa nyt hän alkaa taas olympialaiset, niin onko joukkue siellä mukana, vieläkö he on tässä niin kuin A-sarjassa? No siis joo, valmentaa edelleen maajoukkuetta ja valmentaa myös sen miljardööri hahmon firmajoukkuetta niin sen lisäksi sitten ja sitten Korea karsi olympialaisia, että oli itse asiassa niin kuin viimeisessä karsinta puulissa sinne. Ja Norjassa pelasiko ne Tanskaa vastaan ja Norjaa vastaan ja sitten mikähän se oli, joku Slovenia ehkä. Mutta ne ei päässyt olympialaisiin sitten tällä kertaa. Ja ne on nyt siellä MM-tasolla, ne on niin kuin siellä toisessa B-sarjassa, eli kakkostasolla tällä hetkellä. Ja on ollut pari kertaa siinä niin kuin lähellä nousta takaisin itse. Että aika pienestä ollut kiinni, mutta ei ole, ei ole sen yhden kerran jälkeen onnistunut uudestaan nousemaan. Mutta meillähän on olympialaisissa nyt seuraava Korea, eli Kiinan joukkue. Eli kiinalaiset on saanut vähän niin kuin mandaattipaikan sinne. Että siinä mielessä olympialaiset on oikein ajankohtainen niin kuin tähän elokuvan suhteen, että tavallaan Kiinan maajoukkue on vähän samassa tilanteessa nyt kuin mitä oli silloin korealaiset 4 vuotta sitten. Kyllä, sinnekin kiekkokulttuuri on rakennettu tämän Red Star Kunlunin kautta, että mielenkiintoista nähdä, että mitä pystyvät kisoissa esittämään. Mites tämä on kodimaiseksi dokumentiksi aika tämmöinen värikäs, melkein välillä karnevalistinenkin jopa, ja tässä on aika mukaistempaavaa tämä kerronta, niin onko kansainvälisesti ollut kiinnostusta tätä kohtaan? Tämä voisi hyvin kuvitella toimivan maassa kuin maassa.
kyllähän tässä on, niin kuin, on ollut kiinnostusta ihan niin kuin me oltiin silloin niin kuin alkuvaiheessa pitsattu tätä jo niin kuin eri paikoissa tota, niin kuin sekä Euroopassa ja Aasiassa, että kyllä siellä kiinnostus niin kuin oli heti sieltä lähtien, oli, että tässä on niin kuin useampia tahoja, jotka on, niin kuin, on jonkun kanssa tässä on tarkoitus keskustella just, että mitä julkaistaan ja missä vaiheessa ja niin edespäin. Että kyllä tämä on tulossa niin kuin eri maihin muuallekin. Joo, tämähän on jo vielä yhteistuotantorakenteena aika iso, että meillä on useampia partnereita tässä. Ja tavallaan niin kuin sitä kautta, jos sitä levitystä on. Toivotaan toki myös laajaa televisiolevitystä, että me ollaan vähän myös niin kuin tämän perinteisen niin kuin yleisradiorakenteen ulkopuolelta yritetty katsoa sitä kaupallisen puolen levitystä. Semmoisia neuvotteluja on käyty myös. Että katsotaan nyt, että mihin sitten niin kuin loppujen lopuksi, mihin satamaan päädytään tämän kanssa. Tosiaan, niin kuin Janne sanoikin, niin tosiaan yhteistyö tässä on niin kuin maito Korea ja sitten Tsekissä on äänisuunnittelu tehty, niin Tsekkiin ja Slovakiaan on tulossa teatterilevitystä ja sitten Norjassa on kanssa ollut näitä värimäärittelyä, jos on muuta tehty, että on niin yhteistyö ollut useammassa paikassa, ne tietenkin menee helpommin aina sitten niihin maihin vähän niin kuin niiden paikallisten toimijoiden kautta, että se tietenkin vaikuttaa siinä, mutta sitten myös niiden ulkopuolella ollaan niin kuin, ja Pohjois-Amerikka tietysti kun tuo päähenkilö on sieltä päin ja sitten urheiluleffat siellä kiinnostaa ja tuommoinen niin kuin ehkä tuommoinen tempo, mikä tuossakin on, niin se voi kerronnallisesti olla siellä, sopii Pohjois-Amerikkaan hyvin, että sinne on toki tarkoitus kanssa. Joo, kyllä todella näkisi tämän purevan myös kansainvälisesti. Mä toivotan onnea ja menestystä tälle kansainvälisesti ja toki myös kansallisesti ja odotan malttamattomana myös tätä Suomi-spesiaalia. Toivottavasti saadaan se dotpointtiin sitten joskus tulevaisuudessa. Kiitos. Hyvä, kiitos. Kiitos keskustelusta ja mukavaa kevättä. Kiitos samoin. Kiitti. Moi moi.